Oh man, tästä. Me ollaan presisionilla, että sitten jos... Tässä on ihan vieressä! Team Wipe tuli vitsi, hyvää just. Hyvää. Sattu kerrankin hyvää sekä, että satunkaan. Ajattelin just, että kahtelin vähän muualle, että tulleeko sellekä. 10 meidän lisäksi. Joo. Älkää olko ihan täysin samassa läjässä, jos joku pääsee yllättäen, niin ei saa pari tyyppiä suolattua siitä. Tänne oikealle juos tosiaan äsken, mikä Ado kattelee justiinsa. Tuolla on, Siellä. En minäkään. Muutakana on vielä. Joo, se just siellä suunnassa. Minä näin sen kanssa. Pysytään tälle maanista erillään. Niin. Puska jostain. Vaan kun ei. No vitu lähtee. Kivi saa kelvata. Tuolla suunnassa en näe ainakaan mitään mie. Ei ne missä vitussa, ne on jokainen. Tuossa on tuommoinen rykelmä, niin onkohan sen päällä voiko olla? En mä tiedä, mä oon tässä ihan vieressä. Kaksi tiimiä meidän lisäksi. Täysiä molemmat. No, antaa ampua. No näin. Toivottavasti avusta olisi. Ehkä, että ne on ehkä... Joo, tuolla. Minimappi tuolla päädyssä, jep. Joo, ne ampuu tuota toisiin ja sille. Toisiin, jep. Siinä voi kohan poistaa sen. Tuo näkyy äijä. Meidän lisäksi hei kolme. Klasteri hei kun. Joo, klasteri tulee. Siellä hyö on siellä takana. Tuolla. Minua suolataan nyt kovasti. Kuusen takana yksi. Kolmeko niitä nyt on? Tuossa on yksi. Downi. Downissa. Joo, se on downissa tuolla puun takana. Downissa toinenkin. Joo, merkatkaa vaan ihan rauhassa, jos pystytte. Mä oon merkkaa. Mulla merkkaa luodit. Joo, eikö mä oo? Kato tän vaikeampaa, kun kaikki on hengissä pusikossa. Billi na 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 na. Kato tähän loppuun asti nämä. Na na na. Kello käy keskiyössä. Jaa, minulla taas seutat tämä. No. Toinen mitä kokeiltiin. No niin, nyt. Joo, nää on harvinaisia, kun yleensä nää squadit on yksi tuota tiimiä vastaan vaikeampi aina tässä lopussa. Niin joo. Mut siit, kato ku... Yksi on vaikea. Ei, yksi on vaikea. Eihän tää oo ku bada bim, bada boom. Dillon! 874. Katottaa. Älä lähde pois. Katottaa tää loppu. Piti varmaan, tuli nauhalle tuota. Hienoa jos tuli. We are the champion, my friend. Dun, dun. Dillon.